Sitä puusta kuuleminen, jonka juurella asunto. Asunnossa pystyt muijat, pahat akat, lumohuulet. Sitä metsää pelkääminen, jossa maatuu hamoset. Silmäkkeissä mustat helmat, ikivarjot ja häpeät. Piiat pienet sitkeät, juoksee poikki suoraan polun. Piiat hullut honkkelit, polvet maasta ponnistaa. Äidit hennot haaveilevat, kapsahtavat katajaan. Isoäidit kurttuotsat pitelevät kruunujaan. Kuusen alla munankuoret pimeästä valkenee. Pellot imee suuret surut, neulaset isommat ikävät. Se, joka istuu tyynellä säällä, soutaa myrskyssä henkensä edestä. Se, joka sulkee pienet kortit, avaa suuremmat veräjät. Nostaa lemmen kannat kattoon liedelle laulut, hiuksiin hiilet. Kivi ei kipuja itke, muijat vaivoja valita. Kuule, sisko, kun sanelen, otsan päälle oma osa. Naisen paikka, napotus, riemun huntu hartioille, naisen voima, naisen aika, tanssit tuuli turvaksesi, varaksesi vastaranta. Ota suitset, ota päitset, osta valkeat kengät. Jos et itke, itke päissä, itket yksin ollessasi. Jos et itke omissa häissä, itket lopun ikäsi. Nyt kun itket, hyvin itke. Naura purot silmistä. Ota osa akan virta. Sulle kuuluu pyhä lähde. Sulle kuuluu naisen paikka. Kuolleille kivi haudan päälle. And then two poems.